Moi! Tämän päivän kortti katsotaan nyt täällä metsän keskellä. Mä oon täällä omassa pienessä metsässäni vähän rauhoittumassa ja rentoutumassa ja vähän nauttien luonnon äänistä ja vähän tietysti tuosta trafiikistakin, mitä tuolla nyt kuuluu, mutta ei anneta sen häiritä. Täällä on kumminkin ihania lintuja ja kaikki, jotka kanssa pitää ihanaa ääntä, niin niitäkin voi sitten kuunnella mieluummin. Keskittää pois ne muut häiriöäänet sitten. Tämän päivän kortti otetaan täältä ohjausta enkeleiltä, korttipakasta. Ja katsotaan tuolta. Vähän haasteellisempaa täällä mettässä. Otetaan tuosta. Palveleminen. Sielusi tahtoo vain palvella muita ja antautua elämän virran vietäväksi. Kun antaudut elämän virran huomaan, saat kaiken tarvitsemasi. Keskitä tietoisuutesi siihen, että pysyt tässä antamisen ja vastaanottamisen virrassa ja ota se huomioon kaikessa, mitä teet. Luen vielä lisäviesti. Nostit tämän kortin, koska olet tuntenut levottomuutta oman elämäntehtäväsi suhteen. Olet kenties tuntenut epävarmuutta siitä, riittävätkö tulosi tai onnistutko siinä, mitä teet. Olet myös saattanut kokea, ettet saa riittävästi hyväksyntää muiden taholta. Lakkaa kiinnittämästä huomiota ulkopuolisten reaktioihin tai siihen, mitä saat vastineeksi teoistasi, ja keskity palvelemaan muita. Valjasta luontaiset kykysi ja asioita kohtaan tuntemasi innostus ja kiinnostus hyödyttämään jotain tärkeää päämäärää tai muita ihmisiä. Vetovoiman laki takaa sen, että tulet itsekin saamaan kaiken tarvitsemasi. Luovuta rahahuolesi Jumalan ja enkelien huomaan. Ota sisimmässäsi vastaan saamasi jumalallinen ohjaus ja toimi epäröimättä sen mukaisesti. Jos tulet levottomaksi tai hermostuneeksi, keskity jälleen palvelemiseen. Ihana kortti. Kiitoksia. Nyt mä toivotan kaikille oikein ihanaa päivänjatkoa ja menkää sinne metsään ja halatkaa puita ja hiljentykää ja nauttikaa luonnosta ja kaikesta, mitä äiti maa meille tarjoaa. Moikka!